Tässä on uusi Meyerin Metaspace puistovalasin. Ja mikä tekee tästä valaisimesta erityisen on sen optiikka. Tämä valaisin on varustettu epäsuoralla optiikalla, eli LED sijaitsee tässä tämän heijastimen takana, valaisee sisäänpäin ja sitä kautta valo ulos heijastimesta. Eli häikäisemätöntä valoa niihin kohteisiin, joissa tarvitaan erinomaisen hyvää valonlaatua. Valaisin on Meyerille uusi aluevaltaus, eli puistovalaisin on tarkoitettu asennettavaksi suoraan pylvään päähän ja tyylillisesti hyvin hyvännäköinen, eli soveltuu kohteeseen kuin kohteeseen. Valaisin on myös saatavana monipuolisella ohjauksella, eli valaisin voidaan varustaa yläpuolen Zagaboo 18 liittimellä, tarvittaessa alapuolella Zagaboo 18 liitin valaistuksen ohjausta varten, kuten etäältä ajetaan sitä tunnistimella. Valojaollisesti valaisin on saatavana 4 valojaolla. Tämä kyseinen esimerkki on Asymmetric Wide, eli valaisin heittää eteenpäin asymmetrisesti ja wide leveelle. Ja silloin se soveltuu hyvin esimerkiksi alueen valaistukseen, pysäköintialueen valaistukseen tai vähän isomman alueen valaistukseen puistossa. Tietenkin saatavana myöskin pelkkä wide, eli valolähteet on suunnattuna enemmän vasen oikea tai asymmetric enemmän eteenpäin. Valaisimesta löytyy 2 eri teholuokkaa. Tämä on pienempitehoinen, mutta samassa runkokoossa saadaan isompi tehoinen, jolloin sitten suositellaan jo korkeampaa asennuskorkeutta. Oikea asennuskorkeus tietenkin joka kohteessa on laskettava erikseen. Ja 4. valojako on sitten linssioptiikka. Silloin nämä heijastimet eivät ole paikallaan, vaan linssi on täällä ja sen avulla saadaan tehty linssityyppinen valojako hyvin monella erityyppisillä optiikoilla. Eli Metaspace-valaisin, uusi puistotyyppinen valaisin, tarkoitettu asennettavaksi pylvään päähän, tyylikäs muotoilu, epäsuora optiikka, Meyer-laittikelta. Kun ajatellaan valon laatua erityisesti yöllä, niin Metaspace-valaisin on saatavalla myöskin tunable white-ominaisuuksilla. Eli valon väriä voi säätää myöskin astronomisen kellon avulla. Eli myöhemmin illalla valaisin voi tuottaa lämpimämpää valoa, tietenkin pienemmällä intensiteetillä, ja taas aikaisemmin illalla tai aikaisemmin seuraavana aamuna taas sitten korkeampi intensiteetti ja kylmämpää valoa, ikään kuin tunable white-ominaisuus. Ohjaus on mahdollista joko valaisimen sisällä olevalla liitäntälaitteella ohjaamoimalla, alkuillasta kova teho, kylmempi valo, keskellä yötä matalampi teho, lämpimämpi valo tai sitten DALin avulla ulkoisella ohjaimella.